Tuimala tällä kaudella 10-14-02. Ida Nilsson 9-49-49. Se on pelottavan kova tilastoaika. Se on ainoa alle 10 minuutin tässä ryhmässä. Anni Tuimala 10-32-95. Ennätys on toki huomattavasti parempi. Kristin Johansson 10-41-80. Johanna Risku, joka urakoi täällä oikein toden teolla. Eilen tonni vitosella toinen, tänään 800 metrin juoksussa kaatumisen jälkeen kuudentena. Ja sitten vielä Ulrika Johansson, Ruotsi, joka myöskin eilen juoksi tuonne 500 metrin kisassa, oli silloin viides. Riskulla varmaan pientä hyvityksen tarvetta tässä kilpailussa sen 800 metrin juoksun jälkeen, mutta tämä on eri kilpailu, tähän pitää keskittyä ihan eri tavalla ja tässä pitää laatia jonkinlainen taktiikka, jotta Ida Nilsson on kukistettavissa, eli Ida on tämän ryhmän ylivoimainen ykkönen tilastoajoissa Ruotsin ennätyksellään, jonka on juossut tänä vuonna 9.49.49 ja se on jo melkein kansainvälisen tason tulos. Tätä lajiahan on vieläkin hieman vaikeaa verrata noin kansainvälisesti, koska se on harvoin kilpailuohjelmassa mukana. Siksi, että se ei ole arvokisa ohjelmassa vielä. EMM ja olympiatasolla ei ole viestä näiden esteitä juostu, mutta tulevaisuudessa näin tehdään. Mutta kun lajin maailman ennätys on 9.16, niin kyllä 9.49 aika kelpaa aika pitkälle siinä tilastossa, eli hyvälle sijoitukselle lähelle kärkeä, joten suomalaisilla pitää olla jonkinlainen taktiikka, että Ida Nilsson on kukistettavissa. Ja tämä kuuluu niihin lajeihin, ihan niin kuin kuuluu myöskin naisten seiväshyppy, jossa koko ajan tämän suoritustekniikan kehittyessä, niin alkaa myöskin sitten tulosparannusta koko ajan tulla, ja sehän on ollut nähtävissä, ja tämä on varmaankin se matka, jolla Johanna Risku muun muassa saattaisi tulevina vuosina olla oikein tosi kova tekijä, kun Oskari Frösén on korkeuspaikalla 224 on riman korkeus ja ensimmäinen yritys. Siellä on Staffan Strand jättänyt 224 väliin. Vepsäläinen pudottanut kerran ja Frösén pudottaa myöskin ensimmäisellään. Joten suomalaiset molemmat saavat rastin tästä korkeudesta ruutuun. Ja Stefan Holmanenkin tämänhetkisen pöytäkirjan mukaan näyttäisi hyppäävän tästä 224. Linda-Maria Mortensson kuulantyöntöpaikalla, eli sekin kilpailu on alkamassa ja Linda-Maria on sen lajin ehkä ykkössuosikki ja aloittaa heti sellaisella tuloksella, että siitä on vaikea ohi mennä. Nimittäin kun paukauttaa päälle 16 metrin, niin se on Pohjoismaissa niin kova tulos, että vaikka matkaa maailmankärkeen on vielä 3 metriä, jopa 4 metriä, niin se taitaa näissä tansseissa riittää aika pitkälle. 16.25 tämä on toiselta kierrokselta ja Linda-Maria Mortensson johtaa tällä hetkellä. Helena Engman Ruotsi on toisena 15.84 ja Anna Rauhala kolmantena 15.16, eli Ruotsi on ottamassa siinä taas emännän otteen kuula ringissä. Ja Kaisa, det var att gratulera över 2 meter där igen. Börjar det vara rutin? Ja, den här säsongen har ju nästan blivit det. Jag har varit väldigt stabil i min hoppning, så det är jätteskönt att hoppa 2-0 idag. Och det andra försöket över 2-0-6 så bra ut, tyckte jag i alla fall. Ja, det var nog det bästa faktiskt. Jag hade inte riktigt samma kick i benen idag som jag hade för en vecka sedan när jag försökte på 2-10, men det kändes ändå relativt stabilt och jag tycker två försök var riktigt bra, var det andra är det bästa. Det finns många här som pratar om Kajsa och världsrekorden. Vad säger du till det? Ja, det är ju aldrig någonting jag haft som mål tidigare i mitt liv. Men när jag hoppade här i Polen i söndags så hade jag klarat 2.05. Gick upp på 2.10. Men som en kul grej för att testa. Och jag kände att det är inte någonting som är omöjligt. Jag hade faktiskt chansen att kunna ta det. Och då får man värdera om sina mål lite grann själv också. Jag känner att det är fortfarande väldigt högt, men det är absolut inte något omöjligt världsrekord att kunna slå någon dag när allting är perfekt. Det var Grand Prix-tävling i London igår, men du valde att komma hit. Det är en självklarhet det här med finnkampen. Ja, det är den självklaraste landskampen för mig i alla fall om man värderar om det. Det är ingen snack. Man hör hit. Det gör man. Man vill hoppa på finnkampen. Det betyder jäkligt mycket att man känner liksom att man har laget runt sig och sånt där. Det är härlig publik här också. Även om det är häftigt när jag har svensk publik. Men den här finska publiken var jätteschysst idag att stötta mig när jag hoppade sen på högre höjder. Tack för att du kom och lycka till. Tack.
estejuoksun ensimmäinen kilometri juostiin 3:27.87, joten ei mitään dramaattista vauhtia, hieman päälle 10 minuutin kyytiä mennään. Eli Kaisa totesi, että tämä 2 metrin ylitys, jos ei se nyt ihan rutiinia ole, niin hän on iloinen siitä, että tämä varma tuloskunto pysyy, ja totesi, että etenkin tämä toinen ylitys 2:06 oli hänen mielestään erittäin hyvä, ja katsotaan mihin sitten Ville Vepsäläinen kykenee, ja minä jatkan tätä käännöstä siinä aikana. Kyllä me näemme tässä, jos Ville jatkaa 2:24 siitä yli. Jatketaan sitten tätä Kaisan haastattelun käännöstyötä. Ville menepäs yli, mutta ei mennyt tällä yrittämällä. Niin hän nimittäin Kaisa totesi siitä, että se 2:06 oli hyvä, mutta muisteli vielä Kaiholla sitä Poznanin yritystä 2:10. Totesi nimittäin, että se oli todella hyvä yritys. Ja kun hänellä aikaisemmin urallaan ei ole ollut edes ajatusta maailmanennätyksestä, niin nyt tämän Poznanin kilpailun jälkeen tilanne pitää arvioida uudestaan, koska hänen mielestään ennätys ei enää ole mitenkään mahdoton sellaisena päivänä, jolloin kaikki osuu kohdalleen. Ja kun Lalle vielä kysyi sitä, että hän tuli tänne maaotteluun, vaikka eilen oli tarjolla GP-kilpailu Lontoossa, niin Kaisa totesi, että ilman muuta maaottelu on niin tärkeä tapahtuma hänellekin, että tänne on pakko tulla, ja kiitti loistavaa yleisöä, ei ainoastaan ruotsalaisia yleisön joukossa, vaan nimenomaan suomalaisia, jotka tukivat häntä vallan mainiosti kilpailupaikalla. Ja tässä sitten kuulan työntö paikalle vuorostaan. Siellä työntövuorossa ruotsalaistyöntäjä, ja siellä on tilanne se, että Linda Mari Mortensson 16:25, ja nyt työntövuorossa oleva Helena Engman, ja hän on työntänyt parhaallaan 15:84, hän on työntänyt sen 2 kertaankin, ja tässä tulee näistä työnnöistä toinen. Eli Helena Engman kilpailun kakkosena, Anna Rauhala on 3. tuloksella 15:16. Eli tämä oli nyt 15:70, tämä oli hänen 3. työntönsä, 2 aikaisempaa, siis molemmat 15:84. Niina Kelo on 5. ja Helmi Leppänen 6. Eli tässä laissa vastaavasti Ruotsille ovat pisteet menossa tämänhetkisen tilanteen mukaan. Ja este juoksussa näyttää siltä, että Ida Nilsson on tyytymätön vauhdinpitoon, siirtyy kärkeen, ohittaa Ulla Tuimalan ja ottaa piikki paikan, ja nyt ilmeisesti vauhtia sitten lisätään sen verran reippaasti, että suomalaiset joutuvat pinnistelemään aika rajusti. Tulevat järjestyksessä Ulla Tuimala, Anni Tuimala, Johanna Risku ja sen jälkeen Ruotsin kaksikko Kristin Johansson ja Ulrika Johansson ja Staffan Strand. 2:26 ensimmäinen yritys korkeushyppy paikalla miesten kilpailussa. Ja jos tästä menee yli, niin silloin alkaa olla vahvoilla. Kyllä nämä ovat niitä ratkaisukorkeuksia, kun mennään kohti 2:30, vaikka sekä Strand että Holm ovat viihtyneet jopa sen yli monessa kilpailussa tällä kaudella. Staffan Strand ja pudottaa. Aika heikko yritys itse asiassa. Ja tämä antaa jopa pienen mahdollisuuden Oskari Frösenille tässä tehdä jonkunnäköinen yllätys. Frösenin toinen yritys 2:24, jolla hän meni yli, oli erinomaisen hyvä hyppy. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että Frösen johtaa kilpailua. Strand ja Holm ovat jaetulla kakkospaikalla. Esten juoksussa Ida Nilssonin ainoana kaverina enää Ulla Tuimala. Tämä kaksikko irti muusta ryhmästä. Sitten tulee Anni Tuimala 3., Johanna Risku 4. ja Ruotsin kaksikko jäännössijoilla Kristin Johansson, Ulrika Johansson. 2 kierrosta matkaa maaliin, ja yllättävän hyvin Ulla Tuimala pysyy Ida Nilssonin vauhdissa, vaikka juuri tällä hetkellä näyttää siltä, että joutuu hieman antamaan periksi. Mutta jos vauhti tästä kiristyy vielä näillä 2 kierroksella tai vajaalla 2 kierroksella, niin saattaa olla, että tässä on syntymässä kuitenkin Ullalle sen verran hyvä aika, että vaikka ennusmerkit tällä hetkellä viittaavat siihen, että Ida Nilsson karkaa häneltä, niin saattaa tulla yllättävän hyvä aika. Ja kun Ulla taas on sisukas suomalaisjuoksija, niin hän ei hellitä. Hän pysyy väkisin Ida Nilssonin vauhdissa, eikä jää oikeastaan laisinkaan lisää. Ja kohta lähdetään sitten viimeiselle kierrokselle. Anni Tuimala tulee 3., Risku 4., ruotsalaiskaksikko Kristin Johansson ja Ulrika Johansson sijoilla 5 ja 6. Tämä entelee nyt herkullista kirikierrosta, koska yllättävän pirteä on myöskin Ulla Tuimala tässä kamppailussa Ruotsin ja Pohjoismaiden tilasto ykköstä vastaan. Tällä kaudella siis ajoissa on eroa Iidan eduksi lähes 0,5 minuuttia, mutta se ei tunnu missään, kun tätä kilpailua käydään. Ja kohta alkaa viimeinen kierros, ja silloin viimeistään ratkaistaan, karkaako Ida Nilsson vai pystyykö Ulla Tuimala sittenkin kamppailemaan ihan loppuun asti. Anni Tuimala edelleen 3., Johanna Risku 4., ja Ruotsin
kaksikko Kristin Johansson, Ulrika Johansson viidentenä kuudentena. Nyt tapahtuu sitten ratkaisu ja Iida Nilsson karistaa Ulla Tuimalan kannoiltaan viimeisen kierroksen alkumetreillä. Ja sitten tulee Anni Tuimala, Johanna Risku. Ei tämä mitään suurta ylivoimaa ole, mutta Iida Nilssonin askel on sen verran kevyempi ja niin paljon on eroa tällä hetkellä, että katse taakse varmistaa, ettei Ulla Tuimala pääse missään tapauksessa yllättämään. Ja kun vielä tämä 200 metrin kohta ohitetaan, niin katsotaanpa mitä siinä tarvitaan, jotta 10 minuuttia alittuisi. Ei se alitu missään tapauksessa. Eli alkukilometrit olivat sen verran hitaita, että reilusti päälle 10 minuutin mennään. Mutta siinä haarukassa on, pystyykö Ulla Tuimala parantamaan kauden parastaan 10-14. No silläkään ei ole merkitystä, pystyykö parantamaan muuta kuin että tilastoihin saadaan parempi aika. Maaottelupisteet ovat kuitenkin tärkeimmät. Ja Ruotsi ottaa Nilssonin ylivoimasta huolimatta tässä 2 pluspistettä. Koska vaikka Iida Nilsson ottaa kärkipaikan, niin suomalaiset 3:lla seuraavalla sijalla tietävät Suomella 2 pisteen ylivoimaa estejuoksussa. Iida Nilsson Ruotsi on lajin ykkönen selvällä erolla. Lopussa ero venähti jopa 30 metriin ja voittoaika on hieman alle 10 ja 10. 10.09.15. Ulla Tuimala tulee kisassa kakkoseksi. Anni Tuimala on 3. Johanna Risku 4. Ja sen jälkeen maaliin kirii ruotsalaisista Ulrika Johansson ja viimeiseksi jää Kristin Johansson, eli pisteet Suomelle tässä lajissa 12-10. Se oli 3000 metrin esteiden kilpailu se. Ja laitetaan pisteet heti muistiin, etteivät unohdu. Suomelle siis 12. Ja tällä hetkellä Suomen saldo 161,5 pistettä. Ruotsille tulee 10 pistettä. 173,5, eli tällä hetkellä eroaa Ruotsin eduksi 12 pistettä. Eli se ei kasva, eikä se kavene se ero muuta kuin 2 pisteellä suuntaan tai toiseen. Eli se on näin ollen keskimäärin ihan vakio. Oskari Frösén 2.26 ja ensimmäinen yritys. Frösén taistelee nyt Holmia ja Strand.